kuka sä oot? Mä oon Eetu ja mä oon Satakunnan servicedeskillä töissä. No Eetu, mikä sai hakeutumaan servicedeskin töihin? Mut sai hakemaan deskille töihin. Se koulutus vastasi työnkuvaa ja vanhassa työssä oppimisessa huomasin, että asiakaspalvelu ja ongelmien ratkaisu oli semmoista, missä mä olin hyvä ja mistä mä tykkäsin tosi paljon. Mikä palkitsee ja motivoi eniten tässä työssä? Eniten varmaan palkitsee ja motivoi se hyvä palaute ja uusien asioiden oivaltaminen. Moikka, mä oon Eero ja mä työskentelen Varsinais-Suomen servicedeskissä. Eero, kerro mikä on parasta omassa työssä. Parasta mun työssä on työn monipuolisuus ja se, että saan käyttää hyödyksi ongelmanratkaisutaitojani. Moi, mä oon Leeni ja oon Pohjanmaan servicedeskissä. Mitä uusia juttuja asiakaspalvelussamme on? Nopea palvelu chatin lisäksi, normaalit yhteydenottotavat sekä jalkaudumme myös pop-up-päivien muodossa asiakkaiden kuntiin. Tulossa on vielä Satakunnan hyvinvointialueen sekä Varsinais-Suomen pop-up-päivät. Mitä te haluatte kysyä lähituelta? Millainen on teidän normipäivä?